Heippa! Sä oot Villamaassa. Mä oon Paula. Tervetuloa kylään. Tänään on maaliskuun 7. päivä, torstai. Ja mä pääsin tänään poikkeuksellisesti kuvaamaan, kun oli vapaa päivä. Hämmentävää. Mulla on tänään semmonen pikajakso. Mä kokeilen, kun mä oon nyt kipuillut sen mun videon kuvanlaadun kanssa. Eli kuvatessa ihan hyvä laatu, mutta sitten mä en saa siirrettyä jostain syystä niin kun tosi huonolaatuista kuvaa. Niin jos siihen auttaisi, että olisi vähän lyhyempi jakso, niin koitetaan nyt nopeammin tehdä tämä uusi jakso kuin viimeksi. Vähemmän asiaa, lyhyempi video ja katsotaan auttaako. Joo. Mutta tervetuloa siis mukaan. Olet tullut seuraamaan Villamaassa neuleaiheista videopodcastia. Tänään on oikeastaan vaan neuleisiin liittyviä juttuja ja lyhyt jakso siis ilmeisesti toivottavasti tulossa. Hyvä. Voidaan mennä heti valmiisiin. Ne on kaksi, jotka on melkein valmista. Ekansi niistä te näitte hyvin keskeneräisenä viimeksi. Eli se oli se neulepaita, mitä mä aloin tekemään mun ystävälle lahjaksi sinne reissuun. Ja mä oon nyt neulonut sen valmiiksi. Mä siis oon käytännössä täysin yksiavioisesti tehnyt tätä paitaa. Ja tää oli siis Suvi Simolan Perforated Sweater. Ja mä luntaan täältä mun muistiinpanoista, niin 368 grammaa. Ja aikaa mulla meni tähän joku 10 päivää, ei ihan ehkä niin paljon, vähän yli viikko. Toissa päivänä mä sain tän neulottua valmiiksi. Tänä aamuna mä oon päätellyt. Mutta niin kuin näette, niin en ole katkonut langanpäitä, kun en ole vielä tätä kastellut. Eli mulla on sellainen tyyli, on ehkä joskus sanonutkin, että päättelen ja kastelen ja sitten vasta kastelun jälkeen katkon sitten langanpäät sitten. Mutta saankohan mä näytettyä tämän? Tällainen ihan tosi perus kaula-aukossa täällä. Me nähdään. Aina oikeeta. Ja täällä on niinku koko matkalla hihan suusta helmaan. Täällä kyljessä on myös tämmönen aina oikea paneeli. Ja sitten about vyötärön kohdalla niin tää paneeli täällä helmassa halkee kahtia. Missä se on täällä? Ja kummallakin puolella siis nämä halkiot ja sitten taas helmassa on tämmönen leveämpi aina oikea reuna. Ja niin kuin tästä näkyy, niin takakappale on tämän verran sitten pidempi täällä. Ja tähän kuuluisi semmonen hyvin yksinkertainen pitsineule ihan tähän alareunaan ennen tätä aina oikeata. Mutta se mun ystävä ei ole ehkä semmonen pitsineule henkilö, niin mä ajattelin, että sekin pieni pelkkä niinku reikärivejä vaan, niin sekin pitsi olisi ehkä ollut hänelle liikaa, niin en tehnyt sitä. Ja mitäpä tässä, aloitetaan ylhäältä. Te näitte tämän kaula-aukon viimeksi, se oli silloin tehty. Nyt mä posottelin koko paidan. En oo kattonut, minkä mittainen ohjeen mukaan piti tulla. Mä tein sen mukaan, kun mulla riitti lankaa. Tää oli siis mun varastosta. Tää lanka. Mark and Cuttens Flocks. Ja tää on 100% puuvilla. Ja tää on 50 grammaa 140 metriä. Eli olisiko tää DK-sport tai jotain. Mä oon näistä tosi huono. Älkää kysykö multa, mutta paksumpaa kuin ohjeessa. Mutta tää neuloutui kyllä silleen niin kuin ohjeen tiheydelle 3,5
puikoilla. Muistaakseni tein. Eikä tää ole mitenkään semmoista niinku pelteä, että aika lötkö. M-koko. Mä sovitin tätä itselleni ja mulle tää oli semmonen ei tiukka eikä tyköistuva, mutta vähän tyköistuhtava. Hieno sana. Itse keksin juuri. Se mun ystävä on siis pienempi kuin minä, niin mä uskon, että tää on hänelle aika hyvä. Ja ohjeesta poiketen, niin mä tein tänne ainoa poikkeama siis ohjeesta. Sen pitsin lisäksi oli se, että mä tein tänne, täällä on siis kainalo, täällä on tämä halkio, niin mä tein tähän kohtaan itse asiassa aika reippaasti noita vyötärökavennuksia. Mä oon tehnyt tämän ohjeen itselle, ja sen mä tein varmaan ihan ohjeen mukaan niiltäkin osin, että se on tosi suora, se on paita. Mutta tästä mä tein sitten tämmöisen vähän enemmän V-mallisen. Hänellä on tosi leveät hartiat ja vyötärö on sitten taas tosi kapea. Niin mä ajattelin, että se näyttäisi sitten kivemmalta sitten, kun siinä olisi vähän kavennuksia ja se näytti ihan okolta jopa munkin päällä, niin varmaan se on hänelle sitten kiva. Tämä väri on vähän harmaampi oikeasti kuin miltä se tuossa ruudulla näyttää. Ja tää on tosiaan ollut mulla varastossa useita vuosia. Mä oon ostanut tän langan itse asiassa mun miehelle. Mun piti silloin neuloa hänelle paita, mutta jostain syystä se ei koskaan en tullut edes niinku aloittaneeksi sitä. Mä en muista mikä siihen tuli, mutta se on nyt tässä. Melkein kaiken langan sain menemään. Sitä jäi semmonen siis vajaa kerä, joku 30 grammaa. Ja niin. Niin. Tää on nyt siis menossa kylpyyn. Ei tästä oikeastaan sen kummempaa. Suvi Simolan Perforated Sweater, tuo on mun mielestä tosi kiva, hyvin kirjoitettu ohje. Voin suositella kyllä. Joo. Ei kai tästä. Tässä on tämmönen yksityiskohtana raglanissa tällainen aina oikein tuolla lisäysten keskellä. Toivottavasti se tykkää tästä. Se ei ehkä kehtaa sanoa, vaikka tykkäiskään, niin mä vaan luulen, että se on tosi jees. No ei, mutta uskoisin, että tämä on hänen tyylisensä paita. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä sain varastosta ihan hyötykäyttöön tätä puuvillaa pois. Ja puuvillasta vielä sen verran, että mä siis kyllä tykkään neuloa ihan puuvillaa. Mua ei häiritse ollenkaan se, että se ei jousta. Mä saan kyllä ihan niinku kohtuullisen sileätä aikaiseksi siitä. Enemmänkin mua niinku esimerkiksi alpakka on jotenkin Dropsin alpakka. Kiva lanka, mutta mä en saa siitä tasasta millään. En millään. Tämmönen joustamaton puuvilla tulee mulle niinku paljon tasaisemmaksi kuin vaikka se Dropsin alpakka. En tiedä miksi. Ja tässä on siis helmassahan on neulottu vielä niinku nurjaakin silmukoita joka toinen kerros. Ja se on silti kuitenkin ihan ok tasasta. En tiedä mikä siinä on. Toisille se ei sovi ollenkaan siksi kun se ei jousta ja mulle se sopii taas ihan hyvin. Ja outoja juttuja. Joo. Sitten toinen, mikä on vähän samassa jamassa kuin toi sininen paita, niin on sellainen, mitä te ette ole nähnyt, mutta se on vähän niin kuin UFO. Mä en ole tähän hirveästi mitään tehnyt. Mä oon neulonut tätä viime kesänä neulefestareilla. Mun piti saada tää sinne valmiiksi, mutta en saanut jostain syystä. Ja sit neulefestareilla mä neuloin tätä tosi paljon ja sen jälkeen se jäi sitten niinku tähän vaiheeseen käytännössä. Eli Caitlin Hunterin Degna
miten se sitten ikinä lausutaankaan. Tämä oli se malli, mitä kaikki teki viime vuonna. Mäkin tein, mutta mä jäin takkuamaan sitten tämän hiha-asian kanssa. Ja mä en osannut silloin sitten kesällä päättää, että teenkö hihat vai jätänkö tän näin. Ja tää sitten talveksi vähän jo unohtukin tonne mun neulearkun pohjalle, kun tuli kaikkea muuta. Ja nyt mä kun siellä pengoin tuossa joku päivä, niin mä löysin tän sieltä, että oi niin tämä. Tämähän on ihana. Ja mä haluan tän sinne meidän retkelle mukaan, sinne siis matkalle, mihin mä tuon lähdössä. Että tämähän olisi just täydellinen sinne. Ja sitten mä päätin, että nyt se on sit katsottava, että mitä sille tapahtuu. Ja mä päädyin nyt siihen, että ei tule hihoja. Tää on semmonen kiva kesätoppi sitten kuumemmillekin keleille. Tässä on lankana. Lankamaailmasta ostettu. On vähän räjähtänyt kerä. Pahoittelut siitä. Tämmönen Hiertekarnin Aretsolin. Tässä on siis 29 pellavaa, 37 puuvillaa ja 34 bambua. Ja väri on 1632. Mä oon ostanut tämän langan viime kesänä tähän nimenomaiseen paitaan. Mulla oli viime kesänä semmonen pellava kausi. Ja tää oli nyt oikeastaan niitä lankoja, mikä se mun pellavakauden aloitti. Eipäs muuten ollutkaan. Mä neuloin yhden toisen pellavapaidan ennen tätä. Mutta tää oli siis mun pellavakauden toinen paita. Ja tää ei ole niin pellavainen kuin se edellinen. Tää on siis ihan tämmönen pehmeä. Ja ihan ok neuloa. Vähänhän näillä langoilla on, niin kuin tästä näkyy semmonen tapa, että kun siinä ei ole hirveän vahva tuo kierre, niin menee tosi helposti sääpuoleen tää lanka. Että saa olla aika tarkkana kyllä, mutta kaunista pintaahan siitä tulee. Tää ei ole ihan ehkä noin kirkkaan koralli tää väri, mitä tossa näkyy. Mutta niin. Tää on siis nyt, en oo huolitellut pääntietä millään tavalla, enkä hihansuita. Neuloissa mä niihin tein tällaisen, näkyyköhän tää nyt mitenkään? Ei tää tuu täältä, käpertyy niin kovasti. Ei se näy. Nyt. Tämmönen ihan parisilmukan aina oikea reuna. Mutta sehän tänne kyllä kipristyy tehokkaasti monen rullan taakse tänne. Ja kipristyköön, se on ihan ok. Ei ole myöskään siis pingotettu. Hän on myös menossa tänään kylpyyn. Ja täytyy katsoa sitten, miten paljon pitää pingotella tätä helmaa, koska mä haluan sitä pitsin kyllä ihan kunnolla auki. Se on niin hieno. Ja tykkäsin tästä pitsin neulomisesta aika paljon. Nämä tällaiset olkapäät, mitkä neulotaan niin kuin istutetun hihan olkapäille, niin kuin tästä näkyy, niin lyhennettyjä kerroksien kohdat vähän näkyy. Näistä mä en niin hirveästi tykkää, mutta tykkään kyllä sit miltä nämä näyttää päällä. Että välillä täytyy kärsiä, että saa sitä mitä haluaa. Joo, mutta hänet te ehkä näette sitten vielä mun päällä joskus. Tää jää mulle itselle. Ja ai niin, tää paino siis 264 grammaa. Ja mä tein tämän muistaakseni aika pienellä koolla. Ja nyt kun mä katsoin tätä, niin olisin voinut tehdä ehkä vähän isommallakin. Se voisi olla myös vähän löysempi rinnan ympäryksen kohdalta, mutta tää on ihan kiva kyllä. Tästä tulee hyvä kesävaate mulle sinne matkaan. Ja ensi kesäksi muutenkin. Joo. Se lähtee siis kylpyyn. Sitten.
Joo, muuta valmista ei olekaan, koska käytännössä mä en ole tähän muuta kuin päätellyt langanpäät. Ja ne on ainoastaan sinistä paitaa, että mä saan sen valmiiksi. Sen lisäksi mulla on nyt yksi kesken, minkä mä oon aloittanut. Katsotaan sitä seuraavaksi. Alright, keskeneräiset. Niitä on siis se monta, mutta yksi, mikä aion näyttää. Tällaisesta langasta Sadness Garnin Tynlin, joka on siis varmaan Lightfingerinkin vahvuudeltaan 53 puuvillaa, 33 viskoosia ja 14 sitä pellavaa. Ja jotain 50 grammaa, 220 metriä. Eli ohutta on. Tämä on ostettu viime kesänä Tititystä, ei neulafestareiden aikaa, vaan sen jälkeen. Oli ne 30 asteen helteet, niin mä olin mun äidin kanssa käymässä Titityssä. Oltiin siitä Jyväskylästä ohikulkumatkalla, niin pakkohan äiti oli Titityyhyn viedä, kun hän myös neuloo. Niin silloin kun oli 30 helteet, niin villalangat ei oikein napostellut noin yleisesti ottaen muutenkaan, niin mä olin silloin keksinyt, että mä haluan just tätä kyseistä lankaa, tehdä siitä sen Veera Välimäen Little Bird painan, mitä tosi monet ne on sitäkin viime kesänä. Joo, mä tiedän, mä oon aina vähän jäljessä näissä jutuissa. Mä neulon aina kaikki sen joku 5 vuotta sen jälkeen, kun muut on tehnyt. Mutta mä siis aloitin sitä tänä aamuna. Ja tää tulee nyt sinne mun matkalle, niin mun matkaneuleeksi, kun tää on tämmönen, menee pienen tilaan ja on tämmönen kevyt. Ja mulla on täällä puupuikot vielä just sitä varten 3,5 millin kupiksit. Tästä tulee vähän, neuletiheys on mulla tässä löysempi kuin mitä siinä ohjeessa, niin mä sitten laskeskelin tuossa, että mä otin sitten yhtä kokoa pienemmän, niin mun pitäisi kuitenkin päätyä samaan väljyyteen, mikä olisi sitten siinä mulle sopivassa koossa. Tämän verran olen siis aloittanut. Etuolkapäät on tehty ja kaulaaukko on tässä välissä. Näyttää melkoisen suurelta kaulaaukolta, mutta sille varmaan sitten vielä jotakin tapahtuu sitten myöhemmin. Ja tää niinku pysyisi mun hartiollakaan, kun tää olisi näin. Mut joo, tästä tulee mun mielestä kivaa tällaista tosi kevyttä, tosi laskeutuvaa pintaa. Ja ajattelin kyllä ihan tehdä ne pitsit silleen ohjeen mukaisesti siihen. Ja en varmaan muutenkaan ihan kauheasti sooloile. Se on kyllä ihan no, katsotaan mitä matkan varrella tapahtuu, mutta Little Bird, se tästä tulee. Ja tosi harvinaista mulle tämmönen perusväri, niin kuin valkoinen. Näitä perusvärejä tarvii aina, ikinä ei tule tehtyä. Vähän sama kuin ne mustat langat, mitä näytin viimeksi, niin ei ikinä tule tehtyä, mutta silti sitä aina tarvis. Niin nyt mä ajattelin tämän asian nyt selättää, eli valkoinen pitsipaita. Kyllä, jokainen ihminen varmaan jossain vähän sellaista tarvii. Tulee tosi kivaa jälkeä. Tässäkin on vielä se ehkä enemmän kuin tuossa äskeisessä langassa. Eli tämä on kolmisäikeinen. Ei ole kierrettä käytännössä niin kuin juuri yhtään. Tosi helposti menee niin kuin vielä helpommin tämä niin kuin avautuu nämä langan säikeet toisistaan. Vielä helpommin kuin tuossa punaisessa. Niin nyt onkin sitten aika tylppä puikko käytössä. Eli tää oli tää Knit Proon kupiksi. Tää on kyllä tosi tylppä. Tuntuu aivan vähän oudolta. Jopa vähän kömpelöltä, kun on neulonut nyt noilla chiaguilla, mitkä on tosi teräviä. Ja tykkään kyllä siis terävästä puikosta niin kuin käytännössä aina enemmän kuin tylpästä.
Mutta nyt pitää priorisoida toi lentokone-asia. Niin en ota riskejä sinne, että mun Chiaku Red Lacet jää matkan varrelle, niin mennään näillä puisilla. Mennään näillä. Mutta eiköhän tää tästä valmistu. Tää on kuitenkin niin tämmöistä löysää tää niinku neulos, että uskoisin, että hermo kestää näilläkin neulos sitä. Ja nämä on tämmöiset ihan kiinteät, nämä ei ole irtopäiset. Joo, mutta siis sitä aion neuloa matkalla. Ja sitten ennen kuin menen matkalle, niin olen suunnitellut kyllä, että se huivi, mitä olen näyttänyt monta kertaa, se Midnight in Paris, mikä on mulla se musta-keltainen, niin aion jättää sen pingottumaan sitten siksi aikaa, kun lähden sinne retkelle. Et nyt pitäisi vielä päätellä se ennen sitä, että on tässä nyt vielä muutama päivä aikaa. Joo, sitten oikeastaan niin jäljellä olisi enää 2 asiaa. Ensimmäinen niistä olisi kesän neulefestarit. Jee! Eli viimeksi varmaan puhuin, että hotellit ja kaikki on varattu jo aikaa sitten. Ja nyt on neulekurssit niin tuli myyntiin täältä Luntaan. Niin on myös mun kurssit varattu. Mä oon menossa 4 eri kurssille. Ja ensimmäinen on torstaina Susanne Sommerin Brioche Adventures-kurssi. Eli siinä tulee jotakin sitten perusbriossin päälle. Perusbriossin päälle tulee jotain niinku uutta ja mielenkiintoista. Ja sitten perjantaina Jennifer Steingassin Top Down Yoke Workshop. Eli mä oon tehnyt oikeastaan 0 yoke-paitaa. Niin se tulee mulle varmaan ihan tarpeeseen. Mä oon vaan tehnyt raaklaneita tai tommosia istutettuja hihoja. No ei, olihan se vauvan takia just tommonen yoke. Mutta en mä sitä osaisi niinku itse tavallaan laskea, jos mä sen tekisin. Anyway, sinne kurssille. Sitten lauantaina mulla on 2 kurssia, eli taas Jennifer Steingassin Stranded Colorwork in the Round. Mä oon tosi huono kirjaneuleissa ja mä haluaisin olla parempi, niin toivottavasti sieltä tulee jotain sitten siihen vinkkejä ja parannuksia. Ja sitten lauantaina menen vielä Anna Johannan Intarsia pyörönä kurssille. Ja oikeastaan noin 2 viimeistä yhdistyy sellaiseen visioon, kun mä oon löytänyt yhden semmoisen tosi erikoisen, yhden japanilaisen neulesuunnittelijan tekemän villapaitaohjeen. Ja mä sain siitä visioon, kun mä näin sen ekan kerran, niin siihen tarvitsisi oikeastaan ottaa molempia tekniikoita, sekä intarsiaa että kirjaneuletta pyörönä. Että siinä paidassa ei siis ole käytetty muuta kuin kirjaneuletta, mutta että siitä tuli sellainen, minkä mä haluaisin, niin siihen tarvitsisi myös intarsiaa. Niin katsotaan, saanko mä sitten kesän jälkeen niin ruvettua kokeilemaan sitä mun paitavisioa. Joo. Eli festareita odotellessa, kaikkea kivaa luvassa. Musta on tosi nautinnollista mennä tuollaisille mielenkiintoisille neulekursseille. Niin kuin jotenkin, en mä tiedä, se oli jotenkin viime kesänäkin niin siistiä, että herät aamulla ja käyt syömässä hotelliaamupalaa ja otat repun selkää ja lähdet neulekurssille ja sitten vaan rentoilet illalla ja seuraavana päivänä sama uudestaan. Se oli niin jotenkin, niin kuin, mä tykkään opiskelusta, harmikseni en opiskele tällä hetkellä, niin sitten jotenkin se oli vielä sellaista, niin kuin, että opiskelen neulomista, että kuinka siistiä se sitten on. Tosi siistiä kyllä. Mutta kesä odotellessa siitä tulee kyllä taas ihan huippua. Joo. Sitten on enää oikeastaan 1 muistutus. Eli
Jos haluat tämän omaksesi, käy kommentoimassa mun edellisen jakson, eli jakso numero 6 alle. Mikä on sun paras synttärimuisto, niin osallistu tämän Lanitiumin ihanan Puremerino Superwashin värissä Silver Bullet, niin sen arvontaan. Mulla ei muuta. Mä alan nyt tän editoimin ja toivon, että ei tarvii enää kipuilla sen kuvanlaadun kanssa. Katsotaan miten käy. Mutta seuraavan kerran me nähdään varmaankin silloin, kun mä arvon tämän. Muistakaa osallistua. Ihanaa kevättä kaikille. Heippa!